Varsinais-Suomen hyvinvointialue eli Varha on henkilöstömäärältään Suomen toisiksi suurin hyvinvointialue. Väestömäärä Varhassa on 500 000. Me ollaan nyt täällä TYKSissä Turussa. UOMA on ollut käytössä Varhassa joulukuusta 2023 asti ja käyttöönotto on alettu suunnitella hyvissä ajoin ja se on sitten räätälöity niin kuin Varhan toiveisiin. UOMA valikoitu käyttöön Varhassa varmaan monestakin syystä, mutta avainasemassa oli se toimintalogiikka, joka on varsin selkeä. UOMA-kyselyn perusteella Varhan UOMA-käyttäjät kokee UOMAn helppokäyttöisenä ja toimivana välineellä potilassiirroissa. No jos UOMA otettaisiin nyt pois, niin varmaan se arki muuttuisi konkreettisimmin niin, että palattaisiin siihen soittorumpaan, että ruvettaisiin sitten soittelemaan niitä potilaspaikkoja ympäri maakuntaa. Se niin kuin selkeästi sujuvoittaa potilassiirtoja ja mahdollistaa sen, että potilas hoidetaan todennäköisemmin oikeassa paikassa. Ja tavallaan se raportti löytyy sieltä UOMasta ja siihen on mahdollista sitten jälkikäteenkin palata. Ja tietty se lisää sitten potilasturvallisuutta myös, kun ne on sinne sitten rakenteellisesti kirjattu ne asiat sinne UOMaan. UOMAn käyttöönotto sujui Varhassa tosi jouhevasti. UOMA on laajasti käytössä Varhassa. Akuutti erikoissairaanhoidon osastot, yleislääketieteen ja kuntoutuksen osastot, geriatriaosastot, kotisairaalat, palliatiivinen keskus, sote-keskusten vastaanotot. No ehdottomasti voin suositella UOMaa. Yhteistyö Axel Healthin kanssa on sujunut kyllä tosi mukavasti, että siellä on helposti lähestyttävää porukkaa, että tälläkin hetkellä on sitten suunnitteilla tämmöistä integraatiota potilastietojärjestelmään, niin UOMAn käyttö on sitten jatkossa entistäkin helpompaa, kun ei tarvitse sitten kaikkea manuaalisesti kirjoittaa.